Nyt me jutellaan Georg Otsista. Georg Ots was the famous singer during Soviet times. He's born in Estonia. He was singing 21 languages. Ihan suora kieli. 21 yhdellä kielellä. Ja joku on sanonut mulle nimittäin, että Georg Ots olisi vähän niin kuin maanpetturi, että se olisi niin kuin enemmän tuonne venäläinen, mutta tässä on nyt kaksi eestiläistä äijää. Ja nämä rääkkii mulle, eli sanovat, että kyllä se Georg Ots on ollut hyvä jätkä. Kerro palissa. On niin. Niin. Ryssä tämä tykkäsi koko ajan selän. Sen takin laitettu. Eli onks Georg Ots on sankari, star, on, hero? Ihan varmasti on. On. No niin, se on eestiläinen sankari. No, minä tämän sitä, että varmasti. Kunakinen Vilm oli, Wilner Linkia. Venäjän versioonilla laulis Georg Ots, niin, aga Eesti versioonilla laulis se, kes se laulis? No, Toome või kes se oli tää? No see Avermik see laulis enne. Toome oli. Jotta Toome. No. Vaatu, mulle läheb vaja, kun ütlen sulle, kes se laulis. Georg Ots on sankari. On. Eestiläinen sankari. Kyllä. No niin, ja näin nämä sanoo eestiläiset miehet, että tähän on pakko luottaa, koska minä luotan näihin kansanmiehiin, koska minä olen kansanmies itsekin. Peter.